Olipa tiukka liikkatunti. Paljon äijä juoksi Cooperista? 2950 metriä. Melkein 3 000! Kunnossa. Hyvää päivää, tänään on pistokoe. Eikä! Pistokokeet taas. Onks äijä lukenut? Eh. Mä osaan lukea. Hello, se on Tömaninen täällä mun kanssa koulupenkillä jälleen kerran siinä tilanteessa, että pistokokeet on lävelty eteen. Me ei ole luettu ollenkaan, mutta rinnalla taisteluparina niin Mikael Gabriel, mies, joka on justiinsa julkaissut uuden albumin Elonmerkki. Miten hyvin ala-asteen oppimäärää on tallessa? Aika huonosti kyllä. Lähinnä vaan ikäviä muistoja. Toivottavasti täältä tulee parempia muistoja. Sä pistä kanava tilaukseen, et missä on näitä pistokokeita jatkossakaan. Ja pistä kommentteihin, monta sä sait oikein. Biologiaa. Mainitse 3 ruoansulatuskanavan osaa. Pitääkö ne olla järjestyksessä? Kuka saa vastaa eka? Ei. Aortta. Eikä ole, se liittyy sydämeen jotenkin. Äijä saa aloittaa, kun sulla oli niin itse varmaan olo. Ruokatorvi on eka, 2 on mahalaukku ja 3 on sappineste. Mulla lukee suu, vatsalaukku ja ohut suoli. Täällä lukee maha, suu, ruokatorvi, peräsuoli, ohut suoli, paksusuoli. Tää on kai mä saan edes puolikkaan pisteen, kun mä menin kuitenkin vähän niin kuin syvemmälle tässä. No kuitenkin pistetilit avattu. No seuraavaksi ympäristötietoa. No niin. Mainitse 3 sienen osaa. 3 sienen osaa? Mitä ne on ne? Ei ne oo hattivatit, mut ne on joku. Okei. Ykkönen, juuri. Come on. Totta kai. 2, hattu. Ja 3 on kidukset. Mulla on siis kans hattu. Ja sit mulla on varsi. Varsi. Ja sitten mä mietin kans niitä just mistä puhut ne siellä hatualla. Niillä on joku tosi outo nimi, mut onks siene heteet? Yksikään teidän vastaus ei lue suoraan tällä paperilla, mutta lakki lukee, joten... Eli hattu, se on mun rekkysymys. Joo. Stadispäin hattu. Muten on itiöömä, rengas, jalka ja tukki. Emme kyllä taidetuta pistettä saada, mutta opin taas jotain uutta. Kyllä siitä nyt hatusta ja lakista tulee piste. 0,3. Pistettä vai? Eli onko niinku plussa? No periaatteessa. Me ollaan ala-asteella, näitä vasta opitaan näitä asioita. Sanna Marinin sanoi, niin tää täytyy nyt vaan ottaa ainutlaatuisena kokemuksena tää etäkoulu, vaikka tää on vähän haastavampaa. Niitä en kommentoi. Eikö se ole Antti Tuiskun sanoa? Hitto, meni sekaisin. Miten muuten, oliko sun lempiopettaja koulussa? Oli joo, liikunnanopettaja. Ja sit erityisluokan opettaja oli lemppari. Torkkola Kari. Mut se on yläasteella jo. Mikä Karis teki niin spesiaali? Kari oli vähän niinku, se oli niinku 30-40 vuotta, ehkä jopa 50 vuotta vanhempi, mut silti niinku samoilla aaltopituuksilla niinku meidän kanssa. Tai ainakin esitti olevansa. Jotenkin se oli niinku ainoa semmonen opettaja, jos tunsi, että okei, tää ymmärtää tämmösen hulivilin niinku tarpeet. Onks mitään erityistä hetkeä, mikä on jäänyt Karinkaan mieleen? Ei kyllä oo. Ei kyllä ole, enkä mä olis varma, että oliko sen nimi edes Kari. Mä olen, että Kari oli fyssäopettaja. Mä en ole ihan varma, mutta Biologia. Mikä eläin on kuvassa? Tää oli helppo. Easy peasy. No anna mennä. Haisu näätä. Se oli kärppä. Tää? Ei ole kumpikaan. Mikä se on? Ahma. Mä tiedän, miet. Ahma. Se on ahma. Mä sanoin sitä et ennen kuin sä olit. Sanoa, kun mä tiesin se. Ei ota paikan päälle vastaus. Se oli ahma. Mä ajattelin, se on haisunäätä tai ahma. Eli ei kummallekaan pistettä. Ei. Ota joku toinen, ota helpompi kyssä. No sitten Tommin lempiainetta. Matikka, jes! Ei, tässä mä oikeesti ihan sikahuone. Noni,
Paljonko on 0,029 murtolukuna? Siis mä en tiedä, voisitko mä antaa oikeesti äijälle niinku lupaa julkaista tätä jaksoa. Fucking look stupid, man. Haluatko, että mä kokeilen eka? Kokeile se eka. No, jos 0,029 oli luku, niin mun varmuus on 0,0029, mutta mä sanoisin 29 tuhannesosaa. Mä sanon vaan yksi sadasosa. 29 tuhannesosaa. Hei, mites Mikael Gabriel, sun uusi albumi on Elomerkki nimeltään. Mutta jos mietitään niinku ääripäät ja versusalbumeita, niin minkälainen albumi sieltä on tulossa verrattuna vaikka noihin levyihin? Sähän sä just sanoit, sieltä on tulossa albumi verrattuna noihin levyihin. Mä oon selittänyt se jo aikaisemminkin. Mä maalaan yhtä taulua tuolla albumilla ja ne biisit on eri värejä ja fiiliksiä sieltä taululta ja sitten taas ehkä aikaisemmat levyt on ollut vaan niin 12-13 eri taulua, jotka on sitten ollut vaan yksi kokoelma tauluja. No jos tässä on niinku kyse yhdestä taulusta, niin millä väreillä se taulu on maalattu? No aika semmoisilla niinku, miksi sä sanoit, paletti? Vai pastelliväreillä? Pastelliväreillä. Kyllä. Joo, pastelliväreillä. Sori, mä oon vähän huono hei Kaija OP äidinkielessä, mut siellä on kaikenlaisia eri värejä, kirkkaita ja vähän tummempia, mut niissä on tietynlainen semmoinen sumus kaikissa. Historia. Roomalaiset rakensivat valtavan tieverkoston. Kerro kolme syytä, miksi hyvät kulkuyhteydet olivat tärkeitä Roomalla. Mulla on kaksi varmaa. Ootsä valmis lähteä? No niinku, mulla on tavallaan kolme, mutta kaikki liittyy niinku samaan niin syyhyn. No, mulla on se, että no ensinnäkin kauppa. Et kauppa kävi helpommin eri niinku, alueitten kanssa ja pääsi niinku nopeammin liikkuu. Sota. Oli yksi sotakalustoa ja kaikkea pystyi niinku liikuttaa. Armeijoita pystyi liikuttaa paljon helpommin ja kätevämmin. Kolmas. Hevosten kaviot. Mä hyppään tässä mukaan, koska mulla on kans toi kauppa ja sotilaat, mutta mä oon eritellyt tänne vielä maanviljelyn. Koska tiedät sä, että kauppatavara on kuitenkin niitä ruukkuja ja kankaita ja muita. Ja maanviljely sitten, että sä saat viljaa pääkaupunkiin sieltä maaseudulta, se pitää olla kunnossa. Ja sitten on ne sotilaat. Jotta ees hyvä maku suuhun, niin annetaan kokonaisesti. Yes! Miten? Kokonainen piste. Miten sä suosit opettaa niinku häntä koko ajan? Sain siitä pisteet. Ai sainko? Saanko mun kaikista pisteet? Sulla oli siellä sen. Okay. Ei mulla ollut kuin kaksi vaan. Nää seuraavaa. Mitähän sä itteensä? Hevosen kaviot. Biologia. Nouseeko vai laskeeko palleja ulos hengityksessä? Laskee! Laskee. Anna mulle kaikki pisteet. Kiitos! Mä en voi antaa lisäpisteitä, mutta kyllä se miinuspisteitä voit saada. Nousee. Ulos hengityksessä. Niin, keuhkot laskee ja palleja työntää ne keuhkot tyhjäksi. Mites Mika ja Gabriela, iso uutinen tässä vuodenvaihteessa oli, että susta tuli isä. Joo. Onneksi olkoon. Kiitos siitä ainakin. Mikä on yksittäinen paras asia isänä olemisessa? Kyllä se on toi oma lapsen nauru. Minkälaisilla asioilla sä nauratat sun tytärtä? Haluatko, että mä yritän naurattaa? Onko se tää klassinen? Ei. Mä leikin rumpaliin. Tosi paljon siitä se tykkää. Ja siis mä oon tosi huono leikkiä rumpaliin, mutta se on niinku basic. Tollasta. Sitten mä saatan tehdä tälleen. Tollasia soundeja. Sitten mä vaan kyselen siitä, että ootko kaunis. Se on yleensä se, minkä se saa. Miten sä oot noin kaunis? Ja sit se alkaa nauraa. Se on ihanaa. Suosittelen, hankkikaa lapsia kaikki ala-asteen. Ympäristötieto. Mikä kasvi? Sillä on vaatimaton vihertävä kukinto ja hapsumaiset lehdet. Tässä on vastausvaihtoehdot. A. Piharatamo. B. Pihasaunio. C. Pihatatar. Monta eri pihaa! D. Syysmaltiainen. Eikö maitiainen? Eikö äijä ole meistä se puutarhuri? Eikö sulla ole yhtään pihatatarta? Mulla ei ole yhtään pihatatarta eikä syysmaitiaista.
Mut syysmaitiaine on vastaus. Mä vastaan se pihatatar, koska mä enkä luulin, että se on niinku pihatar eli pahatar. B. Pihasaunio. Pihasaunio. Tällä kertaa tuli tämmöset koetulokset. Mä oon henkilökohtaisesti ihan tyytyväinen. Mä oon ihan pihalla. Jatketaan meidän kouluaiheista kysymystä parissa joskus toista. Miklu, huikeen iso kiitos. Hei, kiitos paljon. Ja kaikkiaan tää on vaan niinku siis ihan nyt vaan kaikille, kun yleensä tuolla somessa pitää erikseen mainita sarkasmia, niinku kaikki tällaiset, että jos ei se nyt tästä välity, niin tässä oli hyvin paljon myös sarkasmia mukana. Ja en ollut tosissaan koko aika. Ottakaa Mika Gabrielin uusi elomerkkejä albumi haltuun. Kiitos Miklu, kiitos Maikka. Nähdään ensi videon parissa. Morjens!